Aseenkantajan kunnia. Keskelinen ritarit 1. Osa 1. Oppipoika. Luku 1. Konno. Aiotko mennä, vierustoverini Sailoh kysyy. En tiedä, sanon. Sydämeni hakkaa. Mustaliivinen palvelija odottaa minua nukkumasalin ovella. Kuulen killan muiden poikien kuiskuttelun. En tiedä, onko minulla vaihtoehtoa. Keskilinnassa vietään marrasjuhlaa. Meitä on käsketty pysymään omassa siivessämme, sillä sukuhuoneet eivät kaipaa keskuutensa palvelusväkeä, joka heitä arkena ympäröi. Ei sillä, että minä ja toverini, aseenkantajakillan viimeisen vuoden kisällit, olisimme samassa nipussa piikojen ja pesijöiden kanssa. Me sijoitumme jonnekin välimaastoon lakeijoiden ja mittajakillan jäsenien väliin, ja paikka killassamme on kaupungin nuorten miesten keskuudessa erittäin haluttu. Isäntämme palvelat kuningasta älyllään ja aseillaan. On suuri kunnia palvella heitä. Jos pääset juhlapöydän ääreen, näpistä minulle jotain purtavaa, Sailoh sanoo. Katson häntä. Sailoh on vankkarakenteinen kaveri, mutta toisin kuin monilla aseenkantajakillan jäsenillä, hänen kokonsa ei koostu pelkästä lihaksesta. Itse olen aina ollut laihanpuoleinen, vaikka syönkin kuin kasvuikäinen kurvo. Ritari Kovdas odottaa, palvelija murahtaa ovelta. Kerään lyhythelmaisen päällystakin käsivarrelleni ja lähden miehen luo. Jos mestari kuulee, että lähdit vaikkaan marrasjuhla, saat takula rangaistuksen, yksi pojista sanoo, kun kävelen hänen ohitseen. Hän on tyyppiä, joka on aina ensimmäisenä äänessä. En lotkauta korvaani hänen äänessään kuuluvalle vahingonilolle. Pysyn tyynenä. En näe vaihtoehtoa. Jos jehden tahtoo minut luokseen, minä tottelen. Aseenkantajakilan ensimmäinen opetus on, että isännän sana on laki. Isäntää tottelemalla me palvelemme kuningasta. Kilan asuinsiipi yhdistyy linnan keskiosiin käytävätunnelilla. Heti kun ovi painuu perässämme kiinni, kiskon takin ylleni. Kiviseinät huokuvat kylmää. Hengityshuuru kieppuu valkoisina lankoina palvelijan kantaman lampun valossa. Tähän suuntaan, mies sanoo, ja kääntyy tunnelin päätyttyä vasemmalle. En juuri kiinnitä huomiota kulkureittiin. Keskilinnasta ympäröivät lukuisat kiltasiivet ovat minulle tuttuja isäntäni mukana kulkemisen jäljiltä. Jehrem Kovdas on liikkuvaista sorttia. Hänestä säkenevä voima ja nokkela äly ovat taanneet hänen suosionsa aseveljen ja sukuhuoneiden keskuudessa. Näin rauhan aikaan hän on yksi suosituimpia sovittelijoita ylhäisön kiistoissa ja eripuraisuuksissa. Olen kuullut huhuja, että jonakin päivänä kuningas saattaa ylentää hänet, nostaa palveluksesta vallanpitäjien joukkoon. Hänen sukujuurensa mahdollistaisivat sen. Isäntäni arvostus kuninkaan palvelijana on yleisessä tiedossa, mutta toisinaan olen kuullut mutinoita linnan käytävillä. Sieltä missä on menestystä, löytyy aina myös kateutta. Työhöni hänen aseenkantajanaan kuuluu varusteiden, vaatetuksen ja palveluksen lisäksi pitää silmät ja korvat auki tulevien vaikeuksien varalta. Palvelija pysähtyy. Melkein törmään häneen. Mies luo minun katseen alta kulmaan ja kallistaa päätään kohti ovea, jonka helat ovat naamisvuoren rautaa. Hän odottaa huoneessa, palvelija sanoo, ja poistuu. Katson nieleskellen ovea. En tiedä, miksi olen niin hermostunut. En pelkää mestarin rangaistusta marrasjuhlan levon rikkomisesta, sillä selkänahkani on kouliintunut raipan sivalluksiin. Enkä pelkää Jehremiä, sillä koko sen ajan kun olen häntä palvellut, hän on ollut reilu isäntä. Koputan ovea ennen kuin palvelijan lyhdynvalo katoaa käytävästä kokonaan. Sisältä kuuluva ääni on epäselvä, mutta sen sointi on myönteinen ja rohkaisen itseni. Painan kahvan alas ja astun sisään. Konno. Tuntuu vieläkin oudolta kuulla nimeni isännän huulilta. Lasken katseeni nopeasti. Tunnen mielihyvän lämmön poskillani. Poskeni kuumottaa helposti, mutta jokin siunaus minulle on syntymässäni suotu, sillä se ei näe ulospäin juuri lainkaan, vaikka ihoni onkin vaalea. Käy peremmälle, Jehrem Kovdas sanoo. Meillä on puhuttavaa.